Mun mielestä se oli tosi hyvä, että en ole toisilla valmennuskursseilla käynyt, mutta uskallan kyllä väittää, että siis ammattitaitoiset opettajat osaa asiansa. Ollut tosi hyvää opetusta ja semmoiset vaikeat asiat, varsinkin kansantaloustieteen puolella, niin ne on auennut ihan eri lailla kuin että olisi vain itse opiskellut itsenäisesti. Niin se on älyttömän hyvä juttu ollut ainakin itselle. Yksinkertaisesti ei varmaan pystykään vaatimaan tämän parempaa opetusta ainakaan millään koulutasolla, että lukio-opettajankin verrattuna, niin täällä oli aika älyttömän hyvä ja asiantunteva opetus. On ollut tasokasta opetusta, olen tykännyt asiantuntevat opettajat ja niillä on ihan käytännön kokemustakin asioista, niin se auttaa. Olihan tuo edullisempi kuin jotkut muut kurssit, mutta silti oli tosi laadukasta opetusta, että ehdottomasti hyvää hintalaatusuhde. Ei kadota yhtään, vaikka joka penni itse maksoinkin, että hyvä sijoitus. No, kyllä minä uskon, että tässä oli paras hintalaatusuhde. Vastaa ihan varmasti opetuksen tasoa ja ehkä siis periaatteessa voisin vaikka tämmöisestä kurssista maksaa enemmänkin, mutta näin on tosi hyvä. Se on ollut aivan loistavaa. Siitä on ollut oikeastaan eniten hyötyä mulle, että on tehnyt niitä minitenttejä vaikka kuinka paljon. Ja sieltä saa semmoista suoraa palautetta, sitten jos jossain jotakin, niin näkyy mikä siinä on väärin ja voi opetella sen sitten, niin se on mulle toiminut todella hyvin. Siitä oli kyllä tosi paljon apua, että sitten just ne videot oli hyviä ja sitten, että sai tehdä myöskin niitä verkkovälikokeita. Oppimiskonetta tuli käytettyä ja sitten varsinkin ne videot siellä, niin silloin kun oli kipeänä eikä päässyt kurssille, niin oli helppo sieltä sitten katsella, mitä siellä puhuttiin. Tää on vähän semmoista tuntumaa niihin tehtäviin, että ihan pelkkää teoria. Tykkäsin. Olen suositellut jo jollekin kaverille itse asiassa, että jos haluaa kauppatieteisiä hakea, kun muutama kaveri hakee, niin sanoo, että ihan älyttömän hyvä kurssi. No ehdottomasti suosittelisin, että muutamat kaverit jo tänä keväänä kyseli ja ovat sitten ilmeisesti ensi keväänä sitten kuviossa mukana, että kyllä ehdottomasti suosittelen kavereille. Täällä oppii ja täällä saa vertaistukea ja tekemisen meininki on kova.